Moi. Tehdään tätä BenTVtä taas torstaina. Viime BenTVn nähneille todettakoon, että neuvostovaltion perustaja Vladimir Lenin sanoi luonnollisesti niin päin, että kapitalisti on niin ahne, että hän myy sinulle sen köyden, johon hänet hirtetään. Ja Katynin murhat, kun yli 20 000 puolalaista upseeria ja myös sivistyneistön jäsentä, opettajia, lääkäreitä, juristeja teloitettiin Katynin metsässä vuonna 1940, niin sen takana oli tietysti neuvostovaltion johtaja Stalin. Sivumennen sanoen vuosikymmeniä neuvostoliitto valehteli, että nämä murhat oli natsi-Saksan tekemiä. Tälläkin kertaa joudun puhumaan Venäjän raukkamaista hyökkäyksistä Ukrainaa ja kauhuteoista Ukrainassa. Kun sieltä löytyy kadulle ammuttuja siviilejä, autoihinsa ammuttuja siviilejä, raiskattuja naisia, jotka kertovat siitä, niin Venäjä väittää, että emme me näitä tehneet. Nämä on lavastuksia, ne on ukrainalaisia näyttelijöitä. Kun Venäjä pommittaa teatteria tai rautatieasemaa ja kymmeniä siviilejä kuolee, niin se väittää, että ukrainalaiset itse pommittivat nämä voidakseen syyttää siitä Venäjää. Venäjä ei ole taloudellinen suurvalta. Mutta koska sillä on vahva ydinase, niin voidaan sanoa, että se on sotilaallinen suurvalta. Mutta ennen kaikkea Venäjä on valehtelun suurvalta. Sitä se ainakin on. Yksi Venäjän valheita, joka tulee jo tuolta neuvostoajoilta vuosikymmenten takaa, on se, että NATO on uhka Venäjän turvallisuudelle. No ei ole. Tämä väite Neuvostoliitossa ja nyt Venäjällä, niin se mielellään esitetään, se legitimoi tietyllä tavalla sen yksivaltiuden, mikä siellä hallitsee. Se legitimoi sen, että yhteiskunta on hyvin militaristinen, pienistä lapsista alkaen sotilaskoulutusta. Se legitimoi sen, että sisäiset viholliset pannaan vankilaan tai myrkytetään. Mutta NATO ei ole uhka Venäjän turvallisuudelle. Ei Ukraina ollut hyökkäämässä Venäjälle, ei Baltian maat ole hyökkäämässä Venäjälle. Nämä maat liittyivät NATOon heti kun pääsivät, koska olivat joutuneet kärsimään Neuvostoliiton vallan alla ja halusivat vapautta, itsenäisyyttä, mutta ennen kaikkea turvaa Venäjän aggressioita vastaan. Ja tämä on tilanne myös Suomen kohdalla. Emme me ole hyökkäämässä Venäjälle, mutta me tarvitsemme NATOn suojaa, pidäkettä Venäjän mahdollisia aggressioita vastaan. Meidän NATO-keskustelussa on myös toisenlaisia näkemyksiä. Heikki Patomäki oli kirjoitti eilen 13. päivä Helsingin Sanomiin, että oleellisinta on se, miten Venäjä asian näkee. No, NATO-keskusteluun mahtuu luonnollisesti erilaisia ääniä, hyvä niin. Ja tätäkin mieltä, mitä Patomäki on, vasemmistopoliitikko Patomäki, tätä mieltä voi olla, jos haluaa tarkastella asioita nimenomaan Putinin ja Venäjän kannalta, mutta jos haluaa puolustaa kansojen itsemääräämisoikeutta, vapautta, demokratiaa, niin silloin tietystikään oleellisinta ei ole se, miten Venäjä asiat näkee tai väittää näkevänsä. NATO-selonteko on annettu ja voin sanoa, että Suomi on nyt vahvasti purjehtimassa NATOon. Ei tarvitse lukea paljon rivien välistä tätä eilistä selontekoa, ei tarvitse lukea rivien välistä meidän valtionjohtajien, presidentin, pääministerin ja muiden haastatteluja ja puheita nähdäkseen, että vahvasti ollaan nyt astumassa kohti NATO-jäsenyyttä. Mitä aikatauluun tulee, niin tätä selontekoa on perusteltu sillä, että se antaa aikaa poliitikoille ja puolueille muodostaa lopullinen kantansa tässä vaiheessa ja että se antaa aikaa Suomelle valmistautua mahdollisiin Venäjän ilkeyksiin tämän prosessin aikana. Selonteon käsittelylle, jos varataan 2 viikkoa, niin 10 asiantuntijoita on kuultu. Kaikki kansanedustajat ehtineet muodostaa kantansa, jos eivät ole jo ehtineet. Ja puolueethan ovat jo nyt käytännössä demarit, käytännössä keskusta, käytännössä perussuomalaiset, käytännössä vihreät, ovat jo nyt muodostaneet positiivisen NATO-kannan. Ainoastaan vasemmistoliiton sisällä aito keskustelu vielä asiasta jatkuu. Näin ollen, itse olen sitä mieltä, että vaikka selonteon käsittely eduskunnassa jatkuisi, niin jo
toukokuun ensimmäisellä viikolla on se momentum, jolloin presidentti ja hallitus yhdessä voivat päättää esittää eduskunnalle, että Suomi hakee Naton jäsenyyttä. Tähän tämä aikataulua toivon ja tähän myös haluan uskoa. Näillä sanoilla oikein hyvää pääsiäistä kaikille. Moi!